Tällä videolla dekkipinta käsitellään. Sitä varten olisi hyvä varata suojavaatetus, esimerkiksi essu tai suojatakki, kumihanskat ja silmäsuoja. Ja tässä vaiheessa on hyvä myös tutustua niihin suunnitelmiin, mitä tehtiin heti aluksi siitä, että minkä näköinen tuosta pohjasta mahdollisesti tulisi. Me todettiin, että tämä on hyvin siistin näköinen. Tämä dekki ihan näinkin ja päätettiin, että me lakataan tämä. Mutta senhän voi tosiaan vaikka maalata tai peitsata tai käsitellä millä tahansa kosteuden kestävällä pintakäsittelyaineella. Lakaksi me valitsimme polyureetanilakan ihan sen takia, että se on hyvin kulutusta kestävä ja kestää myös kosteutta erinomaisesti. Lakkaamista varten tai maalaamista, sillä ei ole sinällään merkitystä, on hyvä varata myös erittäin laadukas sivelli, ihan sen takia, että siitä ei jää karvoja silloin tänne tekkiin. Ja tietysti maalipurkin tai lakkapurkin avaamista varten joko talttapää ruuvimeisseli tai maalipurkin avaustyökalu ja sekoitustikku, jotta saadaan tuo lakka sitten sekoiteltua. Tänne dekkiin me ollaan nyt laitettu trukkien pultireikiin tämmöset vähän pidemmät pultit ihan vaan muttereilla tuohon paikalle. Niin näiden avulla me saadaan pysymään tämä dekki sitten sillä tavalla, että tuo alapinta kun on lakattu, niin se ei ota sitten kiinni tuonne pöytään ja päästään lakkaamaan tämä yläpinta siististi ja saadaan tämä kuivamaan sitten. Laitetaan seuraavaksi suojavarusteet päälle. Essu. Kumihanskat. Silmäsuoja. Maali tai lakka pitää aina sekoittaa ennen käyttöä. Lakkaa ei tule ottaa pensselin ikinä liikaa. Pintapuolen lakkaaminen kannattaa aloittaa reunoista. Lopuksi tietysti huolehditaan vielä työvälineiden pesusta. Muista myös siivota työskentelypisteesi. Muista katsoa käyttämisen pintakäsittelyaineen valmistajan ohjeet sen käytöstä. Tässä tapauksessa laitamme tähän dekkiin 2 kerrosta lakkaa. Lakan kuivumisaika kerrosten välissä on 12 tuntia, joten seuraavan kerroksen laitamme vasta huomenna. Nyt tuo ensimmäinen pintakäsittelykerros on kuivanut ja se on tähän pintaan nostanut tämmöisen ihan hienoisen karkeuden. Nyt hiotaan se karkeus pois ja sen jälkeen sitten pintakäsitellään tätä lisää. Jomapaperiksi on hyvä valita joku mahdollisimman hieno, esimerkiksi vaikka 180 tai 240 karkeuksinen jomapaperi. Tärkeintä on nyt saada lähinnä tämä pinta tasaiseksi, ei niinkään hiottaa pintakäsittelyainetta pois. Hienon jälkeen pinta kannattaa pyyhkiä myös kostealla rätillä, jotta siihen ei jää pölyä ennen seuraavaa lakkakerrosta. Ja pohjan pitää antaa myös kuivaa ennen lakkaamista. Myös korokepultit kannattaa laittaa sellaisiin reikiin, missä ne eivät vielä ole olleet, jotta lakka menee tasaisesti kaikkiin sen kanssa. Nyt kun tuo ensimmäisen kerroksen pinta on hiottu, sen jälkeen lakataan vähän lisää. Sitä varten puetaan taas suojavarusteet, sekoitetaan lakka ja aletaan lakkaamaan. No,
noin. Nyt kun on saatu hyvä pinta tuohon aikaiseksi, sen jälkeen tietysti pestään työvälineet ja annetaan dekin kuivaa. Sen jälkeen siihen päästäänkin sitten seuraavalla videolla asentamaan trukkeja ja grippiteippiä.